käydään sitten itse kisoihin käsiksi ja ihan aluksi tulee Opiskelijan liikuntaliitosta Jukka Tirri kertomaan vähän tarkemmin universiaadeista ja Suomen joukkueesta, joka sinne on lähdössä. Joo, kiitoksia Laura ja kiitos Risto ja kiva nähdä täällä paljon urheilijoita paikalla ja, ja muuta väkeä myöskin. Mä pidän oman puheenvuoron myös varsin lyhyenä, tärkeintä on, että päästetään sitten urheilijat ääneen, meillä on tiedottajilla sitten siellä tiukkoja kysymyksiä varattuna teidän varalle ja näin poispäin. Mutta et ihan muutama sana universiaadeista, noin niin kuin yleisesti, niin kuin Risto tuossa mainitsi, niin niillä on jo varsin pitkä historia. Ensimmäiset universiaadien nimellä järjestetyt kilpailut pidettiin vuonna 1959 Torinossa, mutta kansainvälisiä yliopistourheilukilpailuja on, on järjestetty jo 1920-luvulla. Nykyään universiaadit on, on tosiaan kasvanut erittäin mittavaksi laajaksi tapahtumaksi tuonne Kasanin on ilmoittautunut etukäteen 162 maata. Sinne odotetaan yli 10 000 urheilijaa paikan päälle, ja monella mittarilla kyseessä on, on tämän vuoden merkittävin kansainvälinen urheilutapahtuma, jos sen, sen laajuutta ajatellaan. Meillä on hieno Suomen joukkue lähdössä sinne, 15 eri lajin urheilijoita, se on uusi ennätys alallaan. Kisoissa on siis 21, 27 eri lajia kaiken kaikkiaan ja yli puoleen niistä suomalaisia osallistuu. Meillä on siellä kaksi joukkuetta joukkueen sisällä eli koripallossa sekä miehet että naiset mukana. Erittäin hienoa, että, että, että pitkä traditio, mikä on ollut koripallossa, miesten joukkue ollut siellä lähestulkoon yhtäjaksoisesti vuodesta 1979 lähtien ihan, ihan paria poikkeusta lukuun ottamatta, niin on, että se jatkuu edelleen ja että naiset, naiset ää, nyt ovat jo toista kertaa peräkkäin sitten mukana myös. Ja on monia muita lajeja, niin telinevoimistelu esimerkiksi, jossa, jossa on, on, hyvin pitkä perinne yleisurheilu näin poispäin. Ja sitten universiaideissa on aina myös sellaisia lajeja, jotka ei kuulu siihen niin vakio-ohjelmaan. Ja esimerkiksi sulkapallo on, on, sellainen, meillä on täällä sulkapalloilijoita paikalla, niin sulkapallo ei ole, ei ole tuota, aina universiaadien ohjelmassa, mutta jos kisajärjestäjä niin päättää, niin se saatetaan sinne, sinne valita. Ja, ja, nyt on näin ja hienoa, että meillä on sulkapalloa myös joukkueen lähdössä. Samaten meillä on täällä uimahyppää ja Iira Laatunen paikalla. Uimahypyt on, on perinteinen kova universiaali laji, jossa ei ole kuitenkaan pitkään aikaa ollut suomalaisedustaja. Hienoa, että nyt on Iira ja Taina Karvonen Oulusta sinne lähdössä. Kaiken kaikkiaan meidän joukkueen kokonaisvahvuus on 83 urheilijaa. Ja siihen kun lasketaan sitten valmentajat, joukkueenjohto, huolto ja näin poispäin päälle, niin 116 henkilöä sitten tietysti tuomareita ja suomalaistoimijoita vielä muissa tehtävissä jonkun verran siellä paikan päällä. Odotetaan hyviä kisoja, ennen kaikkea parhaita mahdollisia tuloksia teille, teidän omista lähtökohdistanne. Toivottavasti se poikii myös, myös menestystä, ehkä, ehkä jopa mitalin muodossa, mutta mitalit ei ole sinänsä se itseisarvo ja, ja elämän ainoa tarkoitus universiadeissa, niin urheilussa muutenkin on monta muuta tärkeitä asiaa, ja niin kuin Risto sanoi, niin ne on, ne on tärkeitä kokemuksen hakopaikkoja, mutta myös totta kai sinne pitää lähteä hakemaan menestystä ja sitä omaa, omaa parasta suoritusta. Ja tuolla varmasti saa kuitenkin semmoisen ainutlaatuisen kokemuksen ja, ja myös elämyksen. Sitten kannattaa todella ottaa ottaa kaikki irti nauttia siitä Kisakylätunnelmasta ja, ja siitä monilajisuudesta ja, ja keskustella eri lajien urheilijoiden kanssa ja, ja toisaalta eri maiden urheilijoiden kanssa. Niiltä saa varmasti, varmasti itselleen paljon.